Tervetuloa seuraamaan jälleen tämänkertaista Heijastin-ohjelmaa ja toivon, että viihdyt tämän ohjelman seurassa. Tässä ohjelmassa saamme kuulla Iiris Tarvodin laulavan ja Mari Hill tulee lausumaan runon ja keskustelemme itsenäisyyden merkityksestä, sillä jälleen lähestymme itsenäisyyspäivää ja kun ohjelma tulee ulos, niin elämme juuri itsenäisyyspäivän aikaa. Ja nyt siirrymme tässä ohjelmassa eteenpäin ja saakoon Herra siunata siellä television ääressä teitä, kun katselette tätä ohjelmaa. Uskollisuutesi suuri on, Herra, ei vaihteen varjoa luonasi sun. Me lapsuset kaukaisen Suomen maan, täällä vietämme juhlaa suurta ja muistoissa näin me katselemme isänmaata ja sen alkujen juurta. Esi-isämme Salo ja Samoten saapui Suomen niemelle kerran. Sieltä löysivät rikkaimmat riistamaat, sieltä koskemattoman korven. Sinne pirttinsä pienet rakensivat. Korven keskelle, koivikon reunaan. Sieltä toivoivat rauhan ja vapauden, he liittyvän elonsa seuraan. Vaan kauan ei rauhassa rakentaneet, kun jo vaino valkeat syttyi. Tuli vihollisjoukot ja hävitti, kodit poltti, syömät tuskalla täyttyi. Taas kaatoi kaskea, rakensi. Nousi tuhkasta uudet kodit, mutta rauhaa ja lepoa vähän lie, oli eessä taas uudet sodat. Oli Ruotsin valta yli Suomen maan, sitä Venäjänkin teki mieli. Ja usein se sodaksi muuttuikin, sodat Suomenkin miehiä nieli. Sama toistui aina yhä uudestaan. Kasvoi kansamme sotien alla. Kulki rutot ja kulkutauditkin. Usein viljan vei öinen halla. Näissä tuskissa tuimissa kuitenkin on kestänyt Suomen kansa. Se pettua syöden ja rukoillen on kyntänyt peltojansa. Se uskoi uuteen huomiseen. Se toivoi vapauttansa, vaan koki sodista vaikeimman, kun taisteli oma kansa. Mut synkimmän hetken keskellä
kääntyi kirjassa uusi lehti. Sen sivu oli puhtaan valkoinen. Siihen piirrettiin sininen risti. Nous Suomen miehet ja julisti, on Suomemme itsenäinen. Pois vieraan valta ja hallitus, nyt vapaa on suomalainen. Ja lippumme sinivalkoinen, nous salkoon ensi kerran. Se tuulessa hulmuten kertoili, Suomi vapaa on vieraan herran. Näin päättyi kansamme pitkä yö. Tuli vapauden aamun koitto. Nyt alkoi rauhan ja toimen työt. Se oli kuin kaunis soitto. Oli Suomemme vapaa ja itsenäinen. Teki työtä aamusta iltaan. Sai yhä vauraammaksi isämme maa. Se iloa nosti rintaan. Mut vielä sen vapaus koetettiin, sodan kiiras tulessa kerran. Se oli kansamme kärsimystie. Kuka kertoa voisi sen hinnan? Viel tuhannet paadet sankarien, ne kertovat tuskien tiestä. Ja veljemme, sodissa vammautuneet, yhä kantavat kipujen iestä. Säilyy kuitenkin Suomen itsenäisyys. On vapaa sen vähäinen kansa. Siksi juhlaa tätä me vietämme ja kiitämme vapaudestansa. Paljon on aihetta lapsella kiittää Jumalan lahjoja kaikille riittää. Jokainen päivä on aamusta parhain. Jumalan armoa lahjoista parhain. Kauniina nauhana vuosien päivät helmenä kaikki ne muistoihin jäivät. Elämän päivien ketju on kallis, niistä ei yhdenkään kadota sallis. Ihminen kätesi yhteen liitä, kaikista päivistä Jeesusta kiitää. Aina saat muistaa, on sinulle juuri varattu rakkaus, siunaus suuri. Tässä studiossa pöydän ympärillä on vieraanamme tänä päivänä Aino Hämäläinen, Lyyli Salk ja Edward Salk. Olette tervetulleita tähän keskustelutilaisuuteen, jossa me saamme vaihtaa mielipiteitä. Aino Hämäläinen on Suomessa Koivistolla syntynyt ja on kokenut monenlaisia vaiheita elämän aikana ja varmasti rikas sisältöinen on hänen elämän historiansa. Sitä vastoin Lyyli ja Edward Salk ovat syntyisin inkeriläisiä ja ovat asuneet Venäjällä ja Eestissä. Ja varmasti teilläkin on hyvin rikas sisältöinen elämä. Aino, mikä merkitys on synnyinmaalla olla itsenäisenä kansakuntana? Sehän on suuri merkityksellinen asia. Kerta kaikkiaan numero yksi kansakunnan olemassaolossa, että saa itse määrätä asioistaan, omasta kulttuuristaan, omasta lainsäädännöstään, ajatuksen ja sanan vapaudesta ja kaikesta suhteista ulkovaltoihin ja niin edespäin.
Se on erittäin tärkeä asia olla itsenäinen kansakunta. Sitä paitsi jos olisi toisen valtion alaisena, niin olisi hyvin sidottu ja noudatettava isäntämaan mielipiteitä. Niin, ja Suomi onkin ollut milloin Ruotsin vallan alla, milloin Venäjän vallan alla. Että kyllä niitä kokemuksia sisältyy Suomen historiaan myöskin, mutta nyt olemme saaneet Jumalan armosta viettää pitkän kauden, yli 70 vuotta, 76 vuotta taitaa tulla tänä vuonna tätä itsenäisyyden ja rauhan aikaa. Joo, ja kun ajattelee tätä Suomen kansan asiaa, niin sillä on varmasti ollut onnellisimpia aikoja tämä 70, yli 70 vuotta, kun se on saanut itse määrätä ja säätää lakinsa ja kehittää sosiaalista elämää, terveydenhoitoa ja koulun käyntiä ja kaikkia. Vaikka siellä välillä olemmekin käyneet katkeria sotia, niin siitä huolimatta Suomella on suuri ilo kiittää Jumalaa vapaudesta. Lyyli, miten Venäjällä ja Eestissä ajateltiin sen maan vapaudesta hoitaa omia asioita? No ei siellä saanut oikein hoitaa omia asioita. Ja kun Eesti oli Venäjän vallan alla, niin ei se ollenkaan voinut hoitaa omia asioita. Sen täytyy vain tehdä sitä, mitä määrättiin Moskovasta. Niin, tästä oikeastaan näemme hyvän esimerkin siitä, että mikä on kansallinen vapaus. Ja millaista se on se aika silloin, kun on tällaisen vieraan vallan alaisuudessa. Edvard, onko sinulle tärkeää, että isämaasi on itsenäinen ja vapaa, ja oletko sitä iloinen ja kiitollinen Jumala? No kyllä minä olen kiitollinen Jumalalle tämän iästä, että minun isämaani on nyt vapaa ja itsenäinen. Missä sinä olet oikein syntynyt? No minä olen syntynyt Eestissä, Kohtalajärven kaupungissa. Ja sieltä sitten muutit tänne? Joo, ja sieltä sitten muutimme tänne Amerikkaan. Kauanko olet ollut nyt täällä? No, me olemme täällä ollut melkein jo 5 vuotta. Ja olette viihtyneet täällä? Joo, olemme viihtyneet. No hyvä. Ainoa, sinä elit talvisodassa jo ennen talvisotaa Suomessa. Miten silloin arvostettiin itsenäisyyttä niin kuin Suomessa, kun oliko nuorilla esimerkiksi tuohon aikaan tärkeää, että kansakunnalla oli itsemääräämisoikeus? Minusta tuntuu, että ehkä kunnioitettiin enemmänkin kuin nykynuoriso kunnioittaa Suomen itsenäisyyttä. Olisiko siinä ollut? Isänmaan rakkaus minun mielestäni pitäisi istuttaa lapsen sydämeen jo kotona. Ja kouluelämässä meillä oli oikein hyvä isänmaallinen opettaja peruskoulussa. Ja hän istutti meihin jo isänmaan rakkauden. Tuosta isänmaan rakkaudesta, niin varmasti ennen sotia oli vielä aika lyhyt aika siitä, kun Suomi saavutti itsenäisyyden. Kaikki oli tuoretta ja nuoretkin ymmärsivät, kuinka tärkeää oli tällainen itsenäisyys. Ja minun mielestäni se todistaa sen parhaiten, kun me jouduimme lähtemään talvisotaan, niin Suomi lähti kuin yhtenä miehenä yksimielisesti puolustamaan sitä pientä maata suurvallan hyökkäyksiä vastaan. Tuohon aikaan oli paljon nuoria esimerkiksi suojeluskunnassa ja myöskin ottivat osaa nuoret tytöt, naiset ottivat osaa Lottajärjestöön, joka palveli osittain Suomen puolustusvoimia, osittain sisäistä turvallisuutta. Ja oli henkilöitä, jotka innostivat tällaiseen isämaallisuuteen. Kyllä. Ja minusta tuntuu, että koulussa laulettiin enemmän sellaisia kansallisia lauluja kuin nykyisin. Niin, varmaan.
Aino, sinä olit sodan pyörteessä. Miten sinä koet suomalaisuuden ja isänmaan vapauden merkityksen tuona aikana, sodan aikana? Sinulla on varmasti erikoisia kokemuksia myöskin kerran, ja kerropas meille vähän siitä. No, minä palvelin Suomen armeijaa puhelinvälittäjänä puhelinkeskuksessa. Se oli minun ammattini jo ennen sotia. Ja sitten meidät komennettiin jäämään armeijan palvelukseen, kun evakot lähtivät, me jäimme sinne paikan päälle. Ja muistan selvästi, kun ensimmäinen hätäpuhelu tuli sieltä rajalta, joka välitin Viipuriin, jossa selostettiin, että rajavartijat on ammuttu ja Venäjä hyökkää laajalla rintamalla. Kyllä se oli hyvin jännittävää ja tuntui pahalta ja kyseenalaiselta, mitenkä me tästä selviämme. Mutta niin kuin jo sanoin, niin Jumalan armon avulla selvisimme, sillä Suomen kansa osasi myöskin rukoilla ja kääntyä rukouksessa Jumalan puoleen. Kyllä siellä oli sitten, kun jouduimme siellä Koivistolla olemaan aina helmikuun 15. päivään asti vuonna 40. Sotahan alkoi 39. Niin jouduimme olemaan kovissa pommituksissa ja hengenvaara oli ilmeinen. Mutta vihollisellamme ei ollut sitä sotilasmahtia silloin, kun sillä on tänä päivänä. Ja sisukkaat Suomen miehet osasivat taas sotia ja olla sitkeitä siinä hommassa. Ja niin selvisimme, niin kuin selvisimmekin, tosin suurin menetyksin, mutta itsenäisyytemme saimme säilyttää. Tämä sota-aika vaati paljon kansallista uhria. Minä muistelen, että yli 60 000, siis talvisodassa ja jatkosodassa, menetti henkensä. Ja myöskin yli 60 000, oliko se peräti yli 80 000, haavoittui. Niin. Että sota jätti ikävät jäljet Suomen kansan historiaan. Itse olin 4,5-vuotias silloin, kun talvisota riehui parhaimmillaan ja läksimme evakkoon Sortavalasta helmikuussa 1940. Ja vaikka olin nuori, niin muistan vielä tänäkin päivänä selvästi, kuinka idästä tulevat pommikoneet tulivat ja pommittivat. Ja seurasimme mielenkiinnolla, mihin nuo pommit osuvat, koska isä oli Helyden tehtaalla töissä ja ajattelimme, että tuleeko hän elävällä pois sieltä. Mutta Herra varjeli häntä ja armossa auttoi, että hän varjeltui hengissä niistä pommituksista ja myöskin varjeltui sitten jatkosodan aikana, kun joutui rintamalla olemaan. Että olen siitä kiitollinen Jumalalle. Joo, näissä lukuisissa pommituksissa niin oli ilmeistä se, että talo, jossa me asuimme, niin siitä ensin särkyivät ikkunat ja ovet ja meidän piti muuttaa toiseen ehyempään taloon. Ja sitten seuraavana päivänä niin tuli täysosuma siihen, mistä me olemme juuri muuttaneet pois. Että koimme aivan ilmeistä Jumalan varjelusta ja johdatusta tällä tavalla. Näitä on hyvä muistella tällaisia tapauksia näin. Että pystymme arvostamaan itsenäisyyttä. Lyyli, onko sinun mielestäsi tärkeää, että kansakunnalla on oikea suhde Jumalaan ja millä tavalla se on tullut esille tuo tärkeys sinun omassa elämässäsi? Kyllä se on minun mielestä kaikkein tärkeä elämässä, että kansakunta tuntaa Jumalan ja antaa, että Jumala voisi johdattaa valtiota ja kansakuntaa. Ja minä olen kiitollinen ja iloinen siitä, että Jumala omalla ajalla seisotti minut ja avasi minulle totuuden. Ja minä pääsin pelastuksen armoon ja tunnen
Jumalan ja olen kiitollinen siitä Jumalalle. Kiitos Herralle, että vapautta voidaan kokea sekä yksilöihmisenä että kansakuntana. Joo. Ja minusta on äärettömän tärkeää se, että ihmiset voivat laittaa turvansa Jumalaan ja olisi hyvä, jos nykyajan kansanjohtajatkin turvautuisivat enemmän Jumalaan kuin omaan viisaateensa. Kun viimeinen sota loppui Suomessa ja ilmoitettiin, rauha on tullut, niin miten sen koet sisäisesti pitkän sodan jälkeen aina? No kyllä se oli hyvä uutinen, että rauha on tullut. Mutta kun me kuulimme rauhan ehdot, niin kyllä meille itku maistui. Sillä me karjalaiset jouduimme luovuttamaan kotimaakuntamme. Ja monilta meni koti ja kaikki mitä oli, niin jäimme siis aivan mieron tielle. Emmekä tienneet mihin asettua. Kyllähän Suomen hallitus piti hyvän huolen evakoista ja heille järjestettiin asumisen mahdollisuuksia ja sotakorvauksiakin maksettiin. Mutta me jäimme itkemään ja kaipaamaan Karjalaa. Ja vielä tänä päivänäkin niin kaipaamme niitä kotikontuja. Kävin tosin toissa kesänä katsomassa siellä paikan päällä, mutta 50 vuoden jälkeen niin paikka oli niin muuttunut, että jollei meidän kotipihassa olisi ollut suurta kiveä, joka oli hyvä maamerkki, niin ei sitä paikkaa olisi löytynyt, se kasvoi vankkaa metsää. Joo. Joo. Koko kansakunnan elämässä on hyvin tärkeää, että se olisi oikealla kohdalla ja paikalla Jumalan suhteessa. Ja Raamatussa on sanat, että vanhurskaus korottaa kansakunnan, mutta synti on kansakunnan häpeä. Kyllä. Ja vielä nytkin tämä asia on aivan samalla tavalla. Ja luen täältä Sakari Topeliuksen, Suomen tunnetun kirjailijan sanoja, jotka hän on kirjoittanut, ja hän sanoi tällä tavalla. Sen tähden on usko aina liikkuvan, vaihtelevan ja väreilevän ihmishengen pohja, jonka voimakkuuteen kansojen elinvoima perustuu. Kansa on voimakas ulkonaisesti ja sisäisesti ainoastaan niin kauan kuin se säilyttää tietoisuutensa Jumalasta. Uskonsa, kun se katoaa, alkaa rappeutuminen, jota ei mikään loistava sivistys voi ajanoloon estää. Sivistys koskettaa ihmisen olennon kehää eikä sen sisustaa, ja joutuu itse katoavaisena kohtalon alaiseksi. Näin Sakari Topelius näki hyvin tärkeänä tämän vanhuskauden ja oikeudenmukaisuuden, ja että oikea usko saisi vallita kansakunnan sydämessä. Tässä on jäljellä hyvin vähän aikaa, ja kiitän teitä kaikkia, että tulitte tähän mukaan keskusteluun, ja Jumala teitä runsaasti siunatkoon. Kun ajattelen tässä loppusanoiksi sanoa, niin luen täältä ensimmäisen Timoteuskirjeen toisesta luvusta, jakeesta 1-4 teille kaikille, jotka olette siellä television äärellä. Minä kehotan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia, kiittämään kaikkien ihmisten puolesta, kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa. Sillä se on hyvä ja otollista Jumalalle meidän vapahtelumme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Meillä on paljon rukousaihetta. Se, että saamme rukoilla Kanadan kansan puolesta, meidän Suomen kansan puolesta ja kaikkien kansojen puolesta, että saisimme viettää rauhallista elämää ja päätämme tämän tilaisuuden rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme isänmaasta ja kotimaastamme. Me kiitämme kaikesta armosta, että olemme saaneet Herra sinulta maan, jossa on hyvä asua. Siunaa tätä uutta kotimaatamme, siunaa sitä synnymaatamme, jossa olemme syntyneet. Ja auta kaikessa Isä Jeesuksen nimessä ja siunaa armossasi, että saisimme viettää rauhaisia elämänpäiviä ja onnellisia elämänpäiviä sinun yhteydessäsi. Aamen.
Minulla on ilo kutsua seurakuntamme järjestämään joulukonsertti, joka pidetään 12. päivä joulukuuta sunnuntaina kello 18. Samoin on ilo kutsua teitä yhteiseen joulujuhlaan, joka on joulukuun 19. päivänä sunnuntaina kello 17 illalla, ja myöskin siellä on tarjelua tämän jälkeen. Muistapa nämä ajat. Ja sitten yksi erikoistärkeä ilmoitus on myöskin eläkeläisten piirin puolesta. Eläkeläispiirin joulumyyjäiset ovat lauantaina joulukuun 4. päivänä kello 1-3 kirkollamme, joten tervetuloa valitsemaan sieltä mukavaa jouluostettavaa. Siirtää sinut uuteen elämään.